Kylläpäs sieltä lähtee oikein mukava pölläkkä. Mitähän täältä oikein löytyy? Onko teillä yhtään niin kuin arvauksen tynkää edes? Mitä siellä voisi olla? Ylläri pylläri. Hoi, aika kivaa pölläkkä. Joo, täällä sitä taas on herkkujen herkkuja tulossa. Herkkujen herkkuja. Mutta ei tästäkään sen enempää. Lähdetäänpäs liikenteeseen ja antaa lohien ja juustojen täällä rauhassa savustua. Kylmä savustua. Jumaleissen, mikä tuuli on! Tässä Kallan silteen korkeammalla kohdalla, niin en tiedä välittyykö se sinne. Tyi saakeli. En tiedä välittyykö se teille sinne mitenkään, mutta repii ihan kuhtalaisesti pakettiautoon. Tässä on pakussa kumminkin jo vähän isommat noin. Pinta-alat, mihinkä tuuli pääsee sitten kiinni rappaamaan, niin kyllä repii ihan mukavasti. Joo, se olisi sunnuntai, pikku pakkanen, aivan bueno keli kylmäsavustukseen. Siellä on taas vaihteeksi herkkujen herkkuja tuloillaan. Kylmäsavulohtia ja kylmäsavujuustoa. Osa lähtee maailmalle ja osa jää itselle. Kyllä se kannattaa tuommoinen pikkuinen vaiva nähdä. Sikäli mikäli laitteet löytyy, kylmäsavugeneraattori, kylmäsavupurua ja näin päin poikkeen. Se on nimittäin valmiin, kun kaupasta menet ostamaan kylmäsavulohta, niin ei ihan halpaa ole. Siis tarkoitan semmosia oikeesti lohia, mitkä ovat nähneet sitten sitä kylmäsavustusta, että sinne ei ole ruiskutettu vaan jotain saatana. Anteeksi kiroiluni, pahoitteluni. Tuo tuli nyt ihan kyllä. Anteeksi. Oli tarkoituksellani sanoa, että saakelin jotain nestesavusysteemiä ruiskutettu. Siellä on joitain merkkejä semmosia, mitkä on todellakin kylmäsavua nähneet ihan oikeasti. Mut sitten on myöskin semmosia, tiedättekö kun niitä kattoo niitä paketteja, missä ne on nämä niin sanotut kylmäsavulohifilepalat. Niin siellä menee semmosia niinku oikein nestevanoja. Niin ne ei ole kyllä kylmäsavustusta sitten nähneetkään. Vaan se on semmoista nestemäistä shaisea. Niin siellä on joitain semmosia merkkejä, en nyt rupea tässä erikseen mainitsemaan, mutta on, mitkä on hyviä. Hyviä kylmäsavukaloja, lohia. Niin kyllä siinä lähempänä 30 se kilo alkaa ruveta olemaan. Ja nytkin tossa on mulla 6 filettä. Per file on varmaan semmonen joku 600-700 grammaa, 800 grammaa per file. Niin siitä voi jokainen ruveta laskemaan. 6 kertaa, no lasketaan nyt vaikka sen 600 gramman mukaan, se on 3,6 kiloa. Ja jos 30 suurin piirtein kilo, niin miettikää, minkälainen raha olisi kiinni jo tuossa 6:ssakin fileessä. Ja minä kun ostin nuo lohet sitten, niin kilohinta oli 8 euroa suurin piirtein kilo. Että kyllähän se pikkusen edullisemmaksi itse tulee tehdä. Ja tietää ainakin, että todellakin on kylmäsavussa ollut.
Mut joo, se siitä. Minä olen tässä tosissaan Motonettiin menossa ostamaan semmoista uutta sisäulkolämpömittaria. Toi entinen nimittäin sanoi sopimuksensa irti. Sopimuksensa irti tosissaan. Sissaan. Motonetistä niitä luulisi löytyvän. Niin. Niin, ja täytyyhän mun Lidlissäkin sitten samalla käydä. Mut joo, minäpä alan kuulkaas nytten etsimään tässä bergibaikkaa ja jatketaan tuolta Motonetin syövereistä kotvasen kuluttua. Laittakaapas kommenttia, jos siellä on tietoa, että onko semmoisia sisäulkomittareita, lämpötilamittareita olemassa, mitkä niin kun, tai missä olisi semmoinen hälytystoiminto. Eli jos mä nyt laitan sen anturin kylmäsavun jääkaappiin ja siellä jostain syystä vaikka pikkuinen tulipalo syttyy, niin lämpötila alkaa kohoamaan. Ja minä olen asettanut sitä, mikä se nyt on, keskusyksikkö tai mikä tämä nyt onkaan, mutta kumminkin asettanut siitä vaikka 15, no kun sanotaan 20 asteeseen, ja jos se 20 pamahtaa tai siitä yli, niin se alkaa sieltä hälyttämään. Tai sitten vastaavasti, jos pakkasen puolelle alkaa ruveta menemään, eli kyteminen on hiipunut kokonaan kylmäsavugeneraattorissa, ei tuota enää lämpöä eikä savua, niin lämpötila kun laskee pakkasen puolelle alle nollan vaikka, niin se alkaa soita hälyttämään myöskin. Että onko semmosia olemassakaan? Ainakaan mitä toi myyjättären kanssa katselimme noita sisäulkolämpömittareita, niin hän kyllä totesi, että ei noissa hänen ymmärtääkseen ole semmoista toimintoa. Laittakaahan kommenttia, jos teillä on sillä tietoa, onko semmoisia värkkejä edes olemassakaan. Mut löysin minä aivan super hyper yper hyvät kuulokkeet ainakin. KOS on ear headphone. Hearing is believing. KOS KPH5. Jumaleissen. 60 kuulokkeet. Ainakin melkein. Sen voi sen nolla ottaa perästä pois, sitten on oikea hinta. Kyllä, 6 €. Ei tarvi meikäläisillä mitkään älyttömät pelikuulokkeet olla, kunhan niistä nyt jotain kihinä ja siinä kuuluu. Entisissä kuulokkeissa nimittäin semmonen homma, että toisesta ei kuulu yhtään mitään. Toisesta vaan kuuluu. No, nyttenpähän tuli kuulokkeet ostettua. Minä rupean kuulkaas nyt katselemaan internetin ihmeellisestä maailmasta hieman juttuja, että onko semmoista hälytyksellä olevaa. Milläs hakusanalla sitä voisi hakea? Lämpötilaa hälytin, vai mikä se voisi ollakaan? No, mä rupean tuossa kattelemaan. Metroasemalla räjähtänyt Tukholmassa. Ainakin 2 loukkaantunut. Minnekäs se Galen tie vei oikein Motonetin pihasta? Semmoiseen paikkaan kuulkaas, mistä sain ostettua jättikebabin. Tähän videoon todennäköisesti tulee nälkävaroitus otsikkoon. Joo, jättikebu.
10 € hintaa. Tätähän te haluatte. Ruokavideoita eikä valitusta jostain jumaleissanin sisäulko lämpömittari hälytin systeemeistä. Perkule. Mutta olisin kiitollinen, jos siellä on jollain tietoa, että onko semmoista systeemiä olemassa, missä olisi semmoinen mahdollisuus, hälytysjuttu, niin jakaisit sen tiedon myöskin minun kanssani. Laita kommenttikenttään kommenttia. Mut joo, nytten mulla on nälkä. Kylmäsavulohet ja kylmäsavujuustot on vasta tuossa myöhään illalla, yöllä otan poikkeen. Niin nytten ruvetaan tutustumaan jättikebabin saloihin. Uskalletaanko me katsoa tänne, mitenkä hirveän jättimäinen tämä on? No joo, kyllähän tässä nyt on ihan syömistä kohtalaisesti. Ja mahdollisuus oli sitten ottaa mieto tai tulinen. Arvatkaa kummanko Gale otti. Teellä alkavan. Tietenkin tulinen. Sitten pyysin jalapenoja mukaan. Sanoisinko, että kuhtalaisen kokoinen satsi. Ja hintaa oli se 10. Ei kun maistelemaan. Tässä ilmeisesti jonkunlainen... Jumalista, kun ihan meinaa sylkeä erittyä niin paljon suuhun, että tippuu jo syliin. Aiheuttaa jonkunlaista herahtamista, ainakin meikäläisen suussa. Niin, jonkunlaista herahtamista ja jonkunlaista tulista kastikettakin ilmeisesti tässä pitäisi olla. Joo. Mukavasti on lämpöä. On. Salaattia, ranskalaisia, jalapenoja. Ai että. Mitäpäs olette mieltä, rakkaat kanavani katsojat, tämmöisestä jättikebabista? Maistuisikos teille? Kyllä tässä on nyt varmaan ihan yhdelle kuolepille syömistä tarpeeksi. Näin minä voisin kuvitella. Enin nälkä lähtee. On hyvä makuna. On. Mä rupesin katsoa tää. Mitä noi on? Jaa. No ei ne siitä poiskaan lähe. Olisiko tässä itse rasiassa sitten jotain värisysteemeitä? En tiedä. Ei kai se nyt varmaan ihan mahdottoman vaarallista ole. Mutta ai. Mm.
on nimittäin hyvä ja sopivasti on potkua, lämpöä, luo suuhun, hintaa 10, kyllä minä 10 voin tämmöisestä satsista maksaa. Ihan varmasti on syömistä kyllä yhdelle ja jopa kahdellekin henkilölle. Tosin riippuu, että mitenkä kauhean kova nälkä on. Ja minkä kokoinen. No ei se nyt se koko niinkään. Jos miettii vaikka tämä. Mikäs se nyt on tämä se oikein hoikka nuori mies? Kovaa syömään. Olehan mäkin sen videoita jo, hänen videoitaan seurannut jo pitkään. Tuo... Se kun ei tule nyt mieleen, niin se ei tule mieleen. No, kyllä te varmaan tiedätte, ketä minä tarkoitan. Ei sitten. Ei sitten sanota, kenestä on kyse. Kyllä minä kuulkaas laitan tälle satsille niin ihana. Ehdottomasti täydet pojot. Erittäin hyvä. Ja just sopivasti potkua. Kyllä. Nyt minä kuulkaas tulin tähän takaisin Motonetin kautta Lidlin parkkipaikalle, koska vähän aikaa sitten kun tästä lähdin, niin en muistanut käydä tuossa Lidlissä. Täytyy nyt lähteä käymään liudurissa tosissaan ja näin päin poikkeen. Mutta tämmöset pätkät tähän sunnuntai-iltapäivään. Maistuisiko sinulle? Kyllä mulle maistuu ainakin. Todella hyvää. Sipuliakin on siellä reunamilla mukavasti. Noi kyllä nyt vähän ihmetyttä, että mitä noi on noi tummat. Tummat läiskät. Näin ne tosta minnekään lähe. No, ne on sitten jotain. En tiedä mitä. Jotain kumminkin. Mutta tämä maistuu erittäin hyvälle ja nämä pätkät päättyvät nyt tähän näin. Ei tule älyttömän pitkä, vaikka näistä kyllä tahtoo aina tulla. Eukko. Kyllä mä tykkään näitä pätkiä pyöritellä ja tehdä teille. Mitenköhän monta vuotta mä oon muuten tehnyt näitä jo? Siis silleen niinku aktiivisemmin ihana. Olisikin jostain 2010-2011 lähtien. Onhan niitä jokunen vuosi tullut tekaistua, tehtyä. Ja mukavaa on ollut. Eihän tästä rikastumaan pääse. Mutta kyllä mä tykkään tehdä kuukausittain hyvin pienen. No tietenkin jos kehtais tehdä silleen, että jos niin kun, se olisi motivaationa, että tästä nyt jotain vähän edes enemmän saisi rahaa, niin alkaisi ruveta vääntämään videoita päivittäin. Useita kappaleita, niin kyllähän sitä nyt saisi silleen
jonkunlaista tuloakin ihan, mutta eipä ole mulle koskaan ollut se motivaation lähde se, paljonko näistä rahaa saa, vaan se, että näitä saa tehdä teille rakkaille kanavani katsojille. Enkähän minä edes joka päivä näitä teekään. Joitain kertoja viikossa. No niin, nyt on löpinet löpisty. Erittäin mukavaa sunnuntain jatkoa kaikille ja herahduksiin, tunnelmiin, kuviksiin ja kaikenlaisiin mukaviin namihetkiin. Moi moi!